Silloin kun mä olin nuori vielä, niin katolisuuden vaikutus Suomessa tuntui olevan tosi vähäinen. Nuorena mä kävin paljon keskusteluja helluntalaisten ja vapaakirkollisten kanssa, mutta mä en tuntenut ketään katolilaista. No, opintojen aikana 2000-luvun alun Helsingissä mä tunsin yhden katolisen teologian opiskelijan. No, tilanne on sitten muuttunut. Maahanmuuttajien ja katolisuuteen kääntyneiden myötä katolinen kirkko on kasvanut ja tullut näkyväksi. Luterilainen kirkko on menettänyt samalla vauhdilla jäseniä, eikä luterilaisuudella ole enää selvää tai itsestäänselvää johtoasemaa Suomen kristikunnassa. Noin 10 viime vuoden aikana mä oon saanut oppia tuntemaan myös monia sydämellisiä katolisia kristittyjä. Ja tämä on haastanut myös pohtimaan myös mun uskoni perusteita. Ja sitten mä oon kuunnellut aika paljon podcasteja, joiden kautta mä oon tutustunut niin katolisiin kuin protestanttisiin apologeettoihin. Ja katolisuuden logiikka ja argumentit on alkanut avautua uudella tavalla, mikä ei ollut mulle aikaisemmin itsestään selvää. Silti mä oon yhä protestantti ja luterilainen. Ja yksi keskeinen syy tähän on kysymys kirkon auktoriteetista. Että mitkä on valideja auktoriteetteja kristitylle ja missä suhteessa nämä auktoriteetit on keskenään? Kun mä tässä debatissa puolustan historiallista protestanttista näkemystä Raamatun auktoriteetista, niin mä pyrin tekemään sen nöyrästi ja kunnioittaen myös katolilaisia ja ortodoksisia sisaria ja veljiä Kristuksessa. No, aluksi on tärkeää määritellä, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan sola scripturasta. Eli sola scripturahan tarkoittaa siis yksin Raamattu, koska sillä voidaan tarkoittaa erilaisia asioita. Historiallinen protestanttisuus, siis lähinnä luterilainen, reformoitu ja anglikaaninen perinne, niin määrittelee sola scripturan näkemykseksi, jonka mukaan yksin Raamattu on kirkon uskon ja opin erehtymätön auktoriteetti. Tämä on tärkeää saada oikein, joten mä toistan. Yksin Raamattu on kirkon uskon ja opin erehtymätön auktoriteetti. On tärkeää huomioida, että tämä reformaattoreiden sola scriptura ei tarkoittanut sitä, että Raamattu on ainoa auktoriteetti kirkossa. Reformaattorit siis tunnusti, että Raamatun lisäksi kirkossa on muitakin auktoriteetteja, kuten uskon tunnustukset, kirkolliskokoukset, miksei myös kirkon opetusvirka. Varhaisille reformaattoreille oli vierasta siis sellainen tämän päivän amerikkalaiselle evankelikaalisuudelle tai suomalaiselle helluntalaisuudellekin tyypillinen ilmaus no creed but the Bible, eli ei muuta tunnustusta kuin Raamattu. Ikään kuin olisi vain minä ja Raamattu. Tällaisen asenteen vaarana on se, että mä tottelen vain sitä, mitä mä koen itse hengen puhuvan minulle sanan kautta. Ja jos muut on eri mieltä minun Raamatun tulkintani kanssa, niin sen pahempi noille muille. Sen sijaan, jos luetaan vaikkapa luterilaisia tunnustuskirjoja, anglikaanisen kirkon 39 artiklaa tai reformoidun Jean Calvinin teoksia, käy ilmi, että kirjoittajat paitsi tunsivat kirkkoisät, myös arvostivat heitä ja vetosivat heihin monissa kiistakysymyksissä. Sola scripturan mukaan on siis olemassa muitakin auktoriteetteja kuin Raamattu, mutta ainoastaan Raamatulle myönnetään erehtymätön auktoriteetti. Kirkkoisät, kirkolliskokoukset, piispankokoukset ja paavi voi erehtyä, mutta Raamattu ei erehdy. Vaikka Raamatun erehtymättömyys ei ehkä tänä päivänä ole kovin laajojen piirien suosiossa, se on kuitenkin kirkon historiallinen näkemys, johon pitäytyy niin kirkkoisä Augustinus, keskiajan teologian jätti Tuomas Akvinolainen kuin uskonpuhdistaja Martti Lutherkin. Ja myös katolinen kirkko jakaa tämän saman uskomuksen, kuten katolisen kirkon katekismuksen kohta 107 sanoo. Koska kaikkia mitä inspiroidut kirjoittajat eli hagiografit vakuuttavat, on pidettävä pyhän hengen vakuuttamana, niin on tunnustettava Raamatun opettavan horjumattomasti, uskollisesti ja erehtymättömästi sen totuuden, minkä Jumala meidän autuutemme vuoksi on tahtonut saada Raamattuun kirjoitetuksi. Protestanttien ja katolisten välinen erimielisyys ei siis koske Raamatun erehtymättömyyttä, vaan sitä, onko Raamatun lisäksi jotakin muuta erehtymätöntä. Katolisen kirkon mukaan kirkon universaali opetusvirka
ekumeenisten kirkolliskokousten päätökset sekä paavi määritellessään jonkin uskoa tai moraalia koskevan opin ovat erehtymättömiä. Protestantit voi arvostaa esimerkiksi juuri noita ekumeenisten kirkolliskokousten päätöksiä, mutta edes niille ei suoda erehtymättömyyttä. Joku voi huomauttaa, että protestanttinen näkemys kirkon auktoriteetista on liian laimea. Että jos kirkon auktoriteetti voi erehtyä, niin silloin se ei ole mitään todellista auktoriteettia. Sillä yksittäinen kristitty voi aina kyseenalaistaa jonkin kirkon päätöksen oman raamatun tulkintansa perusteella. Mutta auktoriteetti voi olla täysin aito ja validi, vaikka se ei olisikaan erehtymätön. Itse asiassa me tukeudutaan meidän elämässä jatkuvasti erilaisiin auktoriteetteihin, vaikka me ei pidetä niitä erehtymättöminä. Esimerkiksi kun Miikka ja minä rakastetaan jääkiekkoa, niin me tiedetään, että tuomareilla on aito auktoriteetti viheltää jäähy, tuomita paitsio tai hyväksyä maali tai hylätä maali. Mutta tämä ei edellytä tuomareilta erehtymättömyyttä. Tuomareiden tulee viheltää sääntöjen mukaan ja pelaajat saattaa protestoida tuomareiden vihellyksiä, mutta tuomareilla on silti valta päätöksiinsä. Kukaan ei silti väitä, että jääkiekkotuomari olisi erehtymätön. Tuomari voi aivan hyvin tehdä virheitä ja tekeekin. Samoin vanhemmilla perheessä, opettajalla koulussa ja poliisilla kadulla on aitoa auktoriteettia, vaikka me myönnetäänkin, että ne voi käyttää auktoriteettia myös väärin ja voi erehtyä. No mihin protestanttinen näkemys sola scripturasta sitten perustuu? Se perustuu Raamatun ainutlaatuiseen luonteeseen. Raamattu on Jumalan hengen inspiroimaa sanaa. Jumala ei valehtele ja siksi hänen sanansa ei valehtele. Jeesuksella ja ensimmäisellä kristityillä oli erittäin korkea arvostus pyhiä kirjoituksia, siis meidän käsitteistöllämme vanhaa testamenttia kohtaan. Jeesuksen mukaan pyhiä kirjoituksia ei voi tehdä tyhjäksi. Johannes 10:35. Pian myös apostolien ja evankelisten kirjoituksia alettiin paitsi lukea seurakunnissa, myös nostaa pyhien kirjoitusten asemaan. Tästä on esimerkkinä Pietarin kirjeen ohimenevä toteamus, jossa hän rinnastaa Paavalin kirjoitukset muihin pyhiin kirjoituksiin. Kun Raamatun kaanon valmistui ja lyötiin lukkoon, varhainen kirkko suhtautui siihen tavalla, joka poikkeaa muista kirjoituksista. Esimerkiksi kirkkoisä Augustinus kirjoittaa kirjeessään Hieronymukselle vuonna 407, että vain Raamatun kanonisten kirjojen hän uskoo olevan täysin vailla virheitä. Jos jokin niissä hämmentää tai näyttää olevan ristiriidassa totuuden kanssa, niin Augustinus olettaa, että joko käsikirjoitus tai käännös on virheellinen. Tai sitten hän ei ole ymmärtänyt asiaa. Sitten suora lainaus Augustinukselta. Kaikkien muiden kirjoitusten osalta, lukiessani niitä, riippumatta siitä kuinka paljon minua pyhempiä ja oppineempia kirjoittajat ovat, en hyväksy heidän opetuksiaan totuudellisiksi pelkästään heidän mielipiteensä perusteella, vaan vain siksi, että he ovat onnistuneet vakuuttamaan minut niiden totuudellisuudesta, joko näiden kanonisten kirjoitusten avulla tai järjelleni osoitetuilla argumenteilla. Mä näen asian sillä tavalla, että jos meiltä vaadittaisiin uskoa joidenkin muiden kirjoitusten, kirkolliskokousten päätösten tai paavin linjausten erehtymättömyyteen, niin meillä pitäisi olla joitakin perusteita uskoa näin. Todistamisen taakka on siis mielestäni niillä, jotka esittää väitteen erehtymättömyyden puolesta. Jos siis väitetään, että ekumeniset kirkolliskokoukset ei päätöksessään voi erehtyä, pitäisi esittää jotain hyviä perusteita tämän väitteen puolesta. Miksi ne ei voi erehtyä? Tai jos väitetään, että paavilla on erehtymättömyys, kun hän määrittelee uskoon tai moraaliin liittyvän opin maailmanlaajuisen kirkon uskottavaksi, niin täytyisi esittää, mihin tämä perustuu, tämä väite erehtymättömyydestä. Jeesus on luvannut olla omiensa kanssa maailman loppuun asti, Matteus 28:20. Hän lupasi, että Pyhä Henki johdattaa apostolit kaikkeen totuuteen, Johannes 16:13.
Hän antoi Pietarille, Matteus 16:19, kuten muillekin apostoleille, Johannes 20:23, vallan antaa syntejä anteeksi. Hän lupasi, ettei tuonella voita hänen kirkkoaan, Matteus 16:18. Mutta näistä Raamatun kohdista on vielä pitkä matka siihen, että juuri ekumeeniset kirkolliskokoukset varjeltuisivat vääriltä päätöksiltä, tai että paavi olisi erehtymätön linjatessaan uskoa ja moraalia koskevia asioita. Näiden raamatukohtien käyttäminen perusteluna kirkon erehtymättömyyden puolesta on mun nähdäkseni myöhemmän kehityksen lukemista sisään näihin raamatun teksteihin. Tässä kohtaa mä yhdyn ennemmin tunnetun katolisen toisinajattelijan Hans Küngin ajatukseen. Erehtymättömyysopin sijaan pitäisi puhua siitä, että kirkko pysyy evankeliumin totuudessa yksittäisistä virheistään huolimatta. Sen lisäksi, että mä en näe riittäviä perusteita hyväksyä kirkolliskokouksen tai paavin erehtymättömyyttä, mä näen tässä opissa kirkon erehtymättömyydestä myös muita ongelmia. Siinä missä sola scriptura antaa mahdollisuuden tunnistaa ja korjata kirkossa tehtyjä vääriä päätöksiä, niin usko kirkolliskokouksen tai paavin erehtymättömyyteen lukitsee kirkon tiettyyn kantaan ja estää korjaamasta sitä, mikä on väärin. Mä näen, että kirkolliskokoukset paitsi voivat erehtyä, myös ovat konkreettisesti erehtyneet. Myöhäisempi kirkolliskokous saattaa nimittäin tehdä päinvastaisen päätöksen kuin aikaisempi kirkolliskokous. Itse asiassa kirkkoisä Augustinus oli myös tätä mieltä. Teoksessaan Kasteesta donatolaisia vastaan Augustinus kirjoittaa, että jopa yleisistä kirkolliskokouksista aikaisemmat korjataan usein myöhemmillä, kun jonkin kokemuksen avulla paljastuu asioita, jotka olivat aiemmin piilossa ja tulee tietoon sellaista, mikä aiemmin oli kätketty. No itse näen niin, että Rooman kirkon oppi ei ole vain kehittynyt, vaan se on myös muuttunut. Mä otan tässä nyt 2 esimerkkiä. Ensiksikin katolisen kirkon oppi pelastuksesta kirkon ulkopuolella. Keskiajalla 4. Lateraanikonsili vuonna 1215 linjasi, että yksi on uskovien maailmanlaajuinen kirkko, jonka ulkopuolella kukaan ei pelastu. Firenzen kirkolliskokous 1400-luvulla opettaa, että kukaan katolisen kirkon ulkopuolella, eivät pakanat, eivätkä juutalaiset, eivät hereetikot, eivätkä skismaatikot, voi päästä osalliseksi ikuisesta elämästä, vaan he menevät ikuiseen tuleen, joka on valmistettu paholaiselle ja hänen enkeleilleen, elleivät he ennen elämänsä loppua liity siihen, eli katoliseen kirkkoon. Vatikanin ensimmäinen kirkolliskokous vuonna 1870 puolestaan julistaa kirotuiksi kaikki, jotka kieltävät paavin johtoaseman universaalissa kirkossa tai kieltävät paavin erehtymättömyyden. Kukaan ei voi poiketa katolisen kirkon opetuksesta paaviudesta menettämättä uskoaan ja pelastustaan. No valtava muutos tapahtuu, kun tullaan katolisen kirkon viimeisimpään ekumeniseen kirkolliskokoukseen, eli Vatikaanin toiseen kirkolliskokoukseen, joka on pidetty 1960-luvulla. Se opettaa, että ne, jotka ilman omaa syytään eivät tunne Kristuksen evankeliumia, eivätkä hänen kirkkoaan, mutta etsivät Jumalaa vilpittömin sydämin ja armon vaikutuksen alaisina, koettavat teoillaan täyttää hänen tahtoaan, jonka he tuntevat oman tunnon äänestä, he voivat saavuttaa iankaikkisen altuuden. Eli Vatikani kakkosen mukaan ei ainoastaan muihin kristillisiin yhteisöihin kuuluvat, vaan jopa muihin uskontoihin kuuluvat ihmiset voivat pelastua. Siinä missä Rooma aiemmin opetti, että kukaan, joka ei alistu paaville, ei voi pelastua, nyt opetetaan, että ihminen voi pelastua, jos hän pyrkii vain täyttämään Jumalan tahdon. No toinen esimerkki on kysymys kuoleman rangaistuksesta. Kuuluisa katolinen filosofi Eduard Feser on kirjoittanut yhdessä Joseph Bessetten kanssa kirjan kuoleman rangaistuksesta. Heidän mukaansa Raamattu ja katolinen perinne ovat johdonmukaisesti opettaneet, että kuoleman rangaistus
voi olla oikeutettu ainakin periaatteessa. Kuitenkin Paavi Franciscus muutti katolisen kirkon katekismusta päätöksellään vuonna 2018. Hänen mukaansa kirkko opettaa evankeliumin valossa, että kuolemaan tuomitsemista ei voi hyväksyä, koska se on hyökkäys ihmispersoonan koskemattomuutta ja arvokkuutta vastaan. Sitä ennen katolisen kirkon katekismus salli turvautumisen kuolemantuomioon, jos se on ainoa keino suojella tehokkaasti ihmiselämää laittomalta hyökkääjältä. No Feserin mukaan, katolisen kirkon mukaan edes paavi ei ole oikeutettu tuomaan esiin uusia oppeja. Sitten lainaus. Opetus, jonka mukaan kuolemanrangaistus on luonnostaan, inherently, moraalitonta, olisi selvästi uusi oppi. Se ei vain menisi pidemmälle kuin mitä kirkko on 2000 vuoden aikana opettanut, vaan olisi myös selvästi ristiriidassa sen kanssa. Feserin mukaan kirkko ei voi kumota tätä opetusta ilman, että se olisi ristiriidassa itsensä kanssa ja siten heikentäisi yleistä opillista uskottavuuttaan. Mä en pysty näkemään näitä vain opillisina kehityksinä, vaan opillisina muutoksina. Ja se herättää kysymyksen, kumpi tulkinta pelastuksesta sitten oli erehtymätön? Sekö, jonka mukaan Paaville oli välttämätöntä alistua, jotta voi pelastua, vai se, jonka mukaan voi pelastua, jos vain seuraa oman tunnon ääntä? Ja kumpi opetus kuolemanrangaistuksesta oli sitten erehtymätön? Mun mielestä molemmat ei voi olla erehtymättömiä, koska ne on keskenään ristiriidassa. Näistä syistä mun mielestä on perusteltua pitäytyä reformaattoreiden sola scriptura-käsitykseen. Kiitoksia Matti. Mä huomasin tuossa, että mä esitellä meidän puhujat. Ja tehdään sen tässä vaiheessa ennen viikon puheenvuoroa. Eli Matti on Uusitielehden toimittaja, joillekin teistä varmasti ainakin tuttuja tuolta Sampolassa töissä ja teologian maisteri. Miikka puolestaan on koulutukseltaan sekä lääkäri että teologian kandidaatti, näin muistan oikein. Riippuu miten määritellään teologian kandidaatti. Jos on aloittanut opintoja avoimessa yliopistossa, niin en mä tiedä, onko se teologian kandidaatti. Okei, no hiukan sivuumuista, mutta joo. Mutta lääkäri siis, joo. Kyllä. No niin, sen pitemmittä puhetta. Nyt tällainen oleellinen muodollisuus suunnilleen muistettu, niin pääsetään Miikka ääneen ja katsotaan, kuinka paljon ehditään sitten ennen kahvia, mutta sitten vaan luontavasti katkaistaan jossain kohtaa. Ole hyvä, Miikka. Eli kiitos kutsusta tulla tänne keskustelemaan näin katolisesta näkökulmasta sitten tähän aiheeseen. Eli mä ajattelen, että tämän keskustelun tärkeä kysymys on se, että mitä on oikea kristillinen usko. Eli mihin se perustuu ja kuka sen määrittelee. Eli mitä auktoriteettia tai auktoriteetteja tulisi seurata. Ollaan siis hyvin perustavanlaatuisen kysymyksen äärellä. Katolisessa kirkossa sola scripturan sijaan ajatellaan, että Pyhä Henki johdattaa kirkkoa 3 auktoriteetin kautta, ja ne on Raamattu, traditio ja opetusvirka. Ja nyt alkuun 3 ikään kuin teesiä tälle keskustelulle, miksi en kannata tätä sola scriptura-periaatetta. Eli 1. Sola scriptura-periaate johtaa kristikunnan jakaantumiseen. Nyt kaikki periaatteessa kirkkokunnat, jotka hyväksyvät tämän sola scriptura-periaatteen, eli yksin Raamattu, niin silti ne on jakautunut monissa keskeisissä kysymyksissä, esimerkiksi kasteissa, ehtoollisissa tai eettisissä kysymyksissä, eri tulkintoihin ja sitten jakautunut eri ryhmiin. Ja toinen väite, sola scriptura-periaate ei ole totta missään protestanttisessa kirkkokunnassa, koska Raamattu ei ole koskaan yksin. Eli jokaisessa kirkkokunnassa on Raamatun rinnalla jokin Raamattua tulkitseva auktoriteetti. Ja sitten käytännössä, jos haluat olla se kirkkokunnan jäsen, niin sinun pitää hyväksyä tämä tulkitseva auktoriteetti. Esimerkiksi jos haluat olla luterilainen, niin tulisi seurata tunnustuskirjojen ilmaisemaa kristinuskon tulkintaa. Näin voidaan sanoa, että Raamatun arvovalta on aina tulkittua arvovaltaa. Ja 3. Sola scriptura-periaate ei ole varhaiskirkon uskoa. Katolisen uskon mukaan
Raamattu on Pyhän Hengen inspiroimaa Jumalan sanaa, ja tämän vuoksi sillä on erityinen auktoriteetti. Tämä me, niin kuin Matti kertoi, niin jaetaan tämä näkemys. Jos mennään alkuun, niin Jeesus ei elämänsä aikana kirjoittanut mitään tekstejä, mitkä olisi sitten jäänyt kirkolle pyhinä kirjoituksina, vaan sen sijaan Jeesus välitti jumalallisen ilmoituksen ja opetuksen suullisessa muodossa apostoleille. Ja sitten tätä suullista opetusta tai perimätietoa eli traditiota alettiin aika varhain kuitenkin tallentamaan myös kirjoitetun sanan muodossa ylös. Ja Uuden testamentin kaanonin eli kirjakokoelman kirjat on kirjoitettu noin 50-150 jälkeen Kristuksen. Niistä voisi sanoa, että ne ei ole kuitenkaan niin kuin luonteeltaan tällainen dogmaattinen, kaiken kattava kristinuskon esitys, vaan pikemminkin esimerkiksi monet Paavalin kirjeet on kirjoitettu hyvin niin kuin tiettyyn historialliseen tilanteeseen ja kontekstiin tiettyjä kysymyksiä varten. Nyt varhaiskirkon aikana vanhan testamentin kreikannos eli Septuaginta vakiintui kristittyjen yleiseen käyttöön, vaikka poikkeuksena Palestiinan eli Israelin alueella käytettiin lyhyempää hebrealaista raamattua. Ja Septuagintaan kuuluu nämä niin sanotut deuterokanoniset kirjat, eli Tobitin kirja, Juuditin kirja, Esterin kirjan lisäykset, 1. ja 2. Makkabealaiskirja, Viisauden kirja, Siirakin kirja, Barukin kirja ja Jeremian kirja. Ja sitten 300-luvulla, kun kirkossa pohdittiin kysymystä, että mitä tulisi valita tähän pyhään kirjaan Raamattuun, niin siellä hyväksyttiin myös nämä kirjat Raamatun kaanoniin. Ja niitä on edelleen luettu läpi historian pyhinä kirjoituksina kirkossa ja edelleen luetaan katolisessa kirkossa, mutta myös ortodoksisessa kirkossa ja niin sanotuissa orientaaliortodoksisissa kirkoissa. No, Uuden testamentin suhteen varhaiskirkossa ei ollut myöskään ihan yksimielistä käsitystä, että mitä on niin kuin Jumalan sana. Eli siellä inspiroituina teksteinä luettiin myös joitakin semmoisia kirjoituksia, jotka ei sitten päätynyt Uuden testamentin kirjakokoelmaan. Esimerkiksi Clemensin kirja, Hermaan paimen, Barnabaan kirja ja Didache. Ja sitten lisäksi joidenkin niiden kirjojen, jotka sitten päätyivät Uuteen testamenttiin myöhemmin, niin niiden kanonisuudesta, eli siitä onko ne jumalallisesti inspiroituja, niin niistä käytiin keskustelua. Ja tällaisia oli esimerkiksi hebrealaiskirja, Jaakobin kirja, 2. Pietarin kirja, 2. ja 3. Johanneksen kirjeet, Juudaksen kirja ja ilmestyskirja. Ja koska varhaiskirkossa ei ollut tämmöistä aivan yksimielistä käsitystä, mikä on kristittyjen pyhä kirja, eli Raamattu, niin ei voitu vaan niin vedota Raamattuun ja Raamatun arvovaltaan tällaisessa sola scripturan hengessä ja tällä tavalla ratkoa esille tulleita kiistakysymyksiä. Ja siksi voidaan sanoa pikemminkin, että pyhä traditio eli perimätieto johdatti kirkkoa erityisesti ennen Uuden testamentin kirjakokoelman syntyä. Ja nyt kun reformaatiossa siis määriteltiin tämä sola scriptura periaate, jossa uskotaan, että Raamattu on kirkon ainoa erehtymätön auktoriteetti, niin ensimmäinen ratkaistava kysymys on se, että mikä auktoriteetti määrittelee Raamatun, eli sen, mitä kirjoja Raamattuun tulisi sisällyttää. Koska Raamattu itsessään ei tee sitä, eli ei ole mitään tämmöistä listaa, että nämä ja nämä kirjoitukset on jumalallisesti inspiroituja. Ja siis mä väitänkin, että jotta me voidaan luottaa siihen, että nykyinen Raamattu ja vain se sisältää jumalallisesti inspiroidut tekstit, niin meidän tulisi pystyä luottamaan myös kirkkoon, eli opetusvirran auktoriteettiin, joka kokosi Raamatun. Ja tällöin luottamus ei ole yksin Raamatussa, vaan myös siinä, että kirkko on erehtymättömästi kanonisoinut oikeat kirjat Raamattuun. 1500-luvun näiden reformaation kysymysten myötä katolisessa kirkossa pidettiin Trenton kirkolliskokous, jossa painotettiin, että kirjallisen tradition, eli erityisesti Uuden testamentin kanssa, kirkossa tuli kunnioittaa myös suullista traditiota, joka oli sitten välittynyt suullisessa muodossa läpi historian. Ja nyt sola scripturassa tämä suullisen tradition arvovalta tunnustetaan vain sikäli, kun sille on löydettävissä perusteita pyhistä kirjoituksesta eli Raamatusta.
Eli on yleisesti sanoa, että joku oppi tai traditio on raamatullista ja toinen oppi traditio ei ole raamatullista. Mutta ongelma tai haaste on se, että ei ole yhtenäistä käsitystä siitä, mikä on raamatullista. Ja tämä johtaa niin kuin loputtomaan uusien auktoriteettien syntymiseen, jotka tulkitsee raamattua ja traditiota ja kiistelee keskenään siitä, että mikä on oikea kristillinen usko. Ja tämä voi johtaa myös siihen tämmöiseen subjektivismiin, mitä mä ymmärsin, että Matti osittain vastusti. Eli siihen, että yksilön tulkinta on ikään kuin totuuden korkein mitta tai kriteeri. Eli se, miten mä tulkitsen, niin se on se absoluuttinen totuus ja se on se tapa, millä mä voin tietää, mitä on oikea kristillinen usko. Ja se on arvovaltaisempi se mun tulkinta kuin instituution, eli kirkon tulkinta. Mä nostan yhden jakeen esille Raamatusta, missä voitaisiin nähdä, että kirkolla itsessään on Pyhän Hengen johtama auktoriteetti. Eli 1. Timoteus-kirje 3, eli Paavali kirjoittaa: vaikka toivon pian pääseväni sinun tykösi, kirjoitan sinulle tämän, että jos viivyn, tietäisit, miten tulee olla Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Ja tässä tämä seurakunta, eklesia, voitaisiin kääntää myös kirkko, eli seurakunta ja kirkko, vähän niin kuin synonyymejä, niin sanotaan, että kirkolle annetaan nämä määreet, totuuden pylväs ja perustus. No onko meillä sitten perusteet ajatella, että kirkossa tulisi kunnioittaa myös kirjoittamattomia traditioita tai opetusviran auktoriteettia? No mä ajattelen, että sinänsä se kysymys, että missä muodossa kristillinen usko on, onko se suullisessa vai kirjoitetussa muodossa, niin se ei ole ihan niin oleellinen. Tärkeämpää on se opin sisältö. Ja nyt sola scriptura periaate sisältää sen oletuksen, että kaikki sellaiset kristillisen opin johdokset tai tavat voitaisiin hylätä, jos niitä ei ole käsitelty tai käsketty Raamatun teksteissä. Ja se johtaa ikään kuin kristinuskon niin kuin kaventumiseen sen mukaan, että mikä koetaan, niin kuin, että tämä on varmasti ilmoitettu Raamatussa. Ja toiseksi voitaisiin esittää väite, että Jeesus perusti kirkon pikemminkin apostolien johtotehtävän varaan kuin yksin kirjoitetun sanan varaan. Eli alusta asti apostolinen kirkko oli hierarkkinen instituutio, eli tämmöinen sosiaalinen rakenne, joka Jeesus perusti. Ja sitä apostolin virkaa jatkamaan vihittiin kirkossa piispoja. Eli kun nämä apostolit, 12 apostolia, tietysti 11, koska Juudas oli luopunut, niin he kuoli, niin he oli siirtänyt tämän apostolisen viran auktoriteetin eteenpäin piispoille. Ja Pietarin viran auktoriteetti sitten Rooman piispana tulee myös esille varhaiskirkon teksteissä ja on paljon merkkejä siitä, että Roomasta käsin puututtiin myös Rooman ulkopuolisiin hiippakuntiin ja seurakuntien asioihin. Eli sillä oli arvovaltaa myös Rooman ulkopuolella. Jeesus oli sanonut Pietarille: sinä olet Pietari ja tälle kalliolle minä rakennan kirkkoni. Sitä eivät Tuonelan portit voita. Varhaiskirkossa käsitettiin, että tässä viitattiin niin kuin kirkon perustuksena tähän Pietarin uskontunnustukseen, eli Pietari on tunnustanut, että sinä olet Kristus, mutta myös Pietarin saamaan erityiseen apostoliseen johtamisvirkaan. Ja esimerkiksi 100-luvulla piispa Ireneus kirjoitti, lainaus: kaikkien kirkkojen on oltava samaa mieltä Rooman kirkon kanssa sen ylivertaisen auktoriteetin tähden. Lainaus loppuu. Eli varhaiskirkossa luottamus Pyhän Hengen kaitsentaan uskon tulkinnassa tulee esille esimerkiksi apostolin teoissa kuvatussa Jerusalemin kirkolliskokouksessa. Siinä oli kysymys siitä, tai kiista siitä, että tulisiko pakanakristityt velvoittaa noudattamaan juutalaista lakia. Esimerkiksi tuliko pakanakristittyjen miesten ympärileikata itseään sen jälkeen, kun ne käytyi kristityiksi. Eli oli aika iso kysymys, jolla oli niin paljon vaikutuksia kirkossa. Ja koska tämä kiista oli syntynyt, niin siitä voidaan päätellä, että apostoleilla ei ollut mitään Jeesuksen yksiselitteistä opetusta aiheeseen liittyen, johon oltaisiin voitu vedota, että ei olisi koko kiistaa syntynyt. Eli ei ollut sellaista pyhien kirjoitusten kohtaa, johon tämmöisessä sola scripturan hengessä oltaisiin voitu viitata. Mutta
tästä huolimatta tämän kokouksen lopputulema julistettiin näin, eli Pyhä Henki ja me olemme nähneet hyväksi. Tästä voidaan nähdä, että varhaiskirkossa ymmärrettiin, että kirkon kaitsijoiden eli opetusviran yhteinen arvovalta oli suurempaa kuin yksittäisen tulkitsijan arvovalta. Silloin, kun Jeesuksen opetuksia piti soveltaa, eikä ollut yksiselitteistä sanan kohtaa, kuinka toimia. Jeesus oli jättänyt kirkkonsa siis Pyhän Hengen antaman tuen ja johdatuksen varaan, jotka auttaisi löytämään ratkaisun erilaisiin kiistoihin, mitä kirkko kohtaisi myöhemmin. Ennen taivaaseen astumista Jeesus oli sanonut, että hänellä olisi vielä paljon sanottavaa opetuslapsille, mutta opetuslapset eivät voi ottaa sitä vastaan. Ei ollut ehkä järkevää, että Jeesus olisi sanonut silloin opetuslapsille kaikki mahdolliset ratkaisut kaikkiin mahdollisiin ongelmiin, mitä kirkossa tultaisiin kohtaamaan ja mitkä tulisi jakamaan kirkkoa ja kristittyä myöhemmin. Sen takia Jeesus antoi kirkolle Pyhän Hengen ja lupasi, että Pyhä Henki johdattaa teitä kaikkeen totuuteen. Ja lisäksi Jeesus lupasi, että Tuonelan portit ei voita kirkkoa ja että minä olen teidän kanssanne maailman loppuun asti. Ja lopulta tämmöinen katolisen luottamus kirkkoon on luottamusta näihin Jeesuksen lupauksiin siitä, että Pyhä Henki takaa sen, että kirkko pysyy oikealla tiellä. Sitten apostolisen kirkon ulkopuolella kristillisperäiset liikkeet saattoi perustaa tällaiseen yksilöuskovan ilmestyksiin tai Raamatun tulkintoihin oman opetuksen. Ja näitä vastaan sitten kirkossa nostettiin esille, että Jeesus oli perustanut kirkkoon apostolisen viran, jolla oli auktoriteetti. Eli piispat oli saanut tämän viran edeltäjiltään kätten päälle panemisen kautta aina apostoleihin ja Kristukseen asti. Ja sen takia heidän tulkinnat kristinuskosta oli luotettavampia ja totuudellisempia kuin sitten tämmöisten yksilöuskovien myöhemmät tulkinnat. Mutta miksi katolinen kirkko uskoo, että traditio tai opetusvirka voisi olla varustettu erehtymättömyydellä, niin kuin nyt tässä Vatikaanin ensimmäisen kirkolliskokouksessa ilmaistaan paavista? No ensiksi Pyhä Henki on totuuden henki, ja sikäli kun Pyhä Henki johdattaa kirkkoa, niin piispat yhdessä paavin kanssa pystyy myös pääsemään käsiksi tähän totuuteen. Muutoin Pyhän Hengen johdatus ei olisi mitenkään konkreettista, ja totuus on luonteeltaan erehtymätöntä. Voidaan sanoa, että kirkon kaitsijat eli piispat on ihmisiä, mutta pappeudessa he on saanut erityisen armolahjan kaitsia Kristuksen kirkkoa. Inhimillisyyteen kuuluu ilman muuta mahdollisuus virheille ja erheille, mutta sitten tähän apostoliseen virkaan, erityisesti koko kirkon kaitsijaan paavin virkaan, uskotaan liittyvän erityinen Pyhän Hengen johdatus ja varjelus, kun paavi ratkaisee jonkin kysymyksen piispakollegion päänä. Ja tämä luottamus perustuu siihen, että Jeesus itse lupasi, että Pietarin varaan rakennettua kirkkoa eivät Tuonelan portit voita. Lopulta kirkko on Kristuksen maanpäällinen ruumis, jota itse Kristus johtaa kaitsijoiden kautta Pyhän Hengen avulla. Ja tästä seuraa se, että piispoilla ja paaveilla on arvovalta esittää Kristuksen kirkon kanta erilaisissa opillisissa ja moraalisissa kysymyksissä. Kiitos Miikka tästä avauspuheenvuorosta. Kello on varttia yli olla, että me keritään tässä kohtaa pitämään yksi vastauspuheenvuoro ja sitten mennään kahville ja jatketaan sen jälkeen. Varmilla siis kestää kahvetus. Niin Matti, se olisi sitten sun vastauspuheenvuoro tässä kohtaa. Joo, kiitos Miikka. Hyvä aloituspuheenvuoro sinulta. Ja mä lähden nyt vaikka aluksi siitä, että tästä väitteestä niin sola scriptura johtaa kristikunnan jakaantumiseen tai pirstaloitumiseen. No ensinnäkin mä olen samaa mieltä siitä, että kristikunnan jakaantuminen on huono asia. Mun mielestä se ei ole niin kuitenkaan hyvä, että me jakaannutaan siis lähtökohtaisesti ei ole tavoitteellista, että me jakaannutaan eri instituutioihin, tai varsinkaan se, että me ollaan eri mieltä uskosta.
Paavali kehottaa useaan otteeseen kristittyjä olemaan yksimielisiä ja välttämään erimielisyyksiä. Esimerkiksi roomalaiskirje 12.16 ja 1.10. Ja sitten myös Kristus rukoili tunnetusti, että me olisimme yhtä totuudessa. Mutta mä en ole ihan samaa mieltä siitä, että se sola scriptura on se niin kuin kristikunnan jakaantumisen ja pirstaloitumisen syy. Et kirkko on niin kuin koko historiansa ajan käynyt tosiaan taisteluja sekä sisältä että ulkoa tulevia niin kuin hajaannuksia vastaan. Ja kirkko on torjunut meidän näkökulmasta, siis myös niin protestanttien näkökulmasta harhaoppisia suuntauksia, kuten gnostilaiset, areiolaiset, donatolaiset ja pelagiolaiset varhaisen kirkon aikana. Ja toisaalta sitten Paavin ja kirkolliskokouksen johdolla on torjuttu myös meidän näkökulmasta monia niin kuin oikeaan reformiin kutsuvia opettajia, kuten valdolaiset, hussilaiset ja John Wycliffen seuraajat. No, vielä on niin kuin huomioitava se, että tosiaan idän ja lännen kirkko ajautui toisistaan erilleen viimeistään vuonna 1054, jolloin tämä suuri skisma sinetöi tämän kristikunnan jakaantumisen. Johtuuko tämä sola scripturasta? Katolisen tulkinnan mukaan ilmeisesti ei, koska sola scripturaa ei ilmeisesti ollut silloin olemassa. Ja jos se ei johtunut sola scripturasta, niin se osoittaa sen, että kristikunta voi pirstaloitua muistakin syistä. No itse asiassa se ei ollut ensimmäinen kerta, kun kristikunta jakaantui, vaan siis 400-luvulla se jakaantui jo idän assyrialainen kirkko ja orientaaliortodoksinen kirkko erkaantui tästä katolisortodoksisesta suuntauksesta, tai miten se nyt sanoo, kalkedonilaisesta niin opintulkinnasta. Ja tänä päivänä esimerkiksi tämä orientaaliortodoksien kirkko on aika iso kirkko, siis Egyptissä tämä ortodoksikirkko edustaa tätä orientaaliortodoksisuutta ja muuallakin maailmassa tämä esityy. Niillä on 10 miljoonia jäseniä. Eli siis hajannus ei ole tapahtunut reformaatiossa vasta, vaan siis jo varhaisen kirkon aikana. Ja sitten, tämä keskellä 1000-luvulla niin viimeistään. Toki siis tätä jakaantumista, tai niin kuin, ne oli ajautunut erilleen jo ennen sitä, mutta tämä niin sinetöity tässä. Eli siis kirkossa on aina ollut pirstaloitumista ja se on inhimillistä todellisuutta eikä sitä voi estää. Kirkko on toki pyrkinyt estämään sitä ja tehokkain keino siihen on ollut kirkon yhteydestä ja usein myös yhteiskunnasta poistaminen. Eli siis on myös miekalla ja väkivallalla niin pyritty tukahduttamaan ne. Onko se sitten niin ihanteellista, että me pysytään institutionaalisesti yhteydessä ja ajetaan sitten tämmöiset harhaoppisiksi katsotut jopa yhteiskunnan laidalle. No sitten vielä jos me mennään 1500-luvulle siihen reformaatioon, niin käytännössä siis syntyi 3 eri suuntausta. Eli luterilaisuus, reformoitu kirkko ja anglikaanisuus. Eli ei se niin kuin ihan loputtomasti jakaantunut 1500-luvulla. Että jos nyt aikaisemminkin siellä on niin jakautumisia tapahtunut, niin tässä syntyy 3 tämmöistä suuntausta. Tulevina vuosisatoina sitten sola scripturaa enemmän on vaikuttanut uskonnon vapaus, mä väittäisin. Että siellä, missä on saanut perustaa oman kirkon tai uskonnollisen yhdyskunnan, niin siellä niitä on syntynyt. Ja jos tämä tilanne olisi ollut aikaisemmin, esimerkiksi keskiajalla, niin uskoisin, että niitä olisi myös silloin syntynyt. Ja varmaan syntyikin jossain määrin, mutta ne ei sitten jääneet elämään, koska ne tukahdutettiin. No toki 1500-luvulla oli myös muita liikkeitä kuin luterilaisuus, reformoitu ja anglikaaninen liike. Eli puhutaan tämmöistä radikaalireformaatiosta tai anabaptismista. Se oli tämmöisiä ryhmittymiä kuin Zwickau-profeetat, Schwenkfeldiläiset ja sitten mennoniitat muun muassa. No mennoniitat taitaa olla, että ne on aika lailla sieltä säilynyt tähän päivään, mutta nämä muut on tukahdutettu myös ja myös protestanttisissa maissa. Tämä täytyy niin kuin muistaa, että eihän jossain siellä Saksan alueilla tai Sveitsissä suinkaan suvaittu näitä tiettyjä radikaalireformaattoreita. Mutta siis se, että jos sanotaan, että niitä syntyi niin kuin sieniä sateella, kun tämä sola scriptura tuli, niin käytännössä nämä ei kaikki suinkaan pitäytynyt siihen sola scripturan näkemykseen, vaan siellä nimenomaan tämä niin kuin korostettiin tätä sisäistä sanaa ja pyhän hengen
innoitusta usein ohi ja yli Raamatun sanan. Ja silloin me ei olla enää sola scripturassa, eli se syy on ollut joku muu kuin sola scriptura, joka on aiheuttanut radikaalireformaation suuntauksia. Ehkä mä jatkan vielä tästä jakaantumisesta, vaikka olisi paljon muutakin kommentoitavaa. Mutta siis ainakin Amerikassa puhutaan paljon siitä, että protestanttisuus on jakautunut 10 000 eri haaraan. Että se niin kertoo siitä, miten se sola scriptura ei toimi. Ja kaikki tulee eri johtopäätöksiin Raamatusta. Mutta tämä on suuresti liioiteltua ja siinä on monta seikkaa, jota pitää ottaa huomioon. Ensinnäkin yksi tunnustuskunta voi jakautua moneen eri kirkkoon. Eli se jakautuminen voi toki johtua teologisista tulkintaeroista, mutta myös esimerkiksi eri kansallisuuksista. Et Amerikassa esimerkiksi on syntynyt paljon kirkkoja, niillä ei ole periaatteessa mitään toisiaan vastaan, ne saattaa olla teologisesti ja muutenkin jakaa yhteyden, mutta ne saattaa tulla, niillä on erilainen kansallisuustausta. Et joku luterilainen kirkko tulee jostain norjalaisesta ja joku saksalaisesta taustasta. Ne on eri instituutioita, mutta ne ei käytännössä ole siinä mielessä eri kirkkoja, että ne olisi katkaissut yhteyden toisiinsa. Monilla eri kirkoilla on kirkollinen yhteys toistensa kanssa, vaikka ne onkin eri instituutioita. No sitten myös se, että kaikki protestanttisiksi lasketut ryhmittymät ei todellisuudessa ole protestanttisia. Että ne on monet on hylännyt tämän sola scriptura periaatteen. Ja yksi hyvin tyypillinen esimerkki on tämä liberalisoituminen. Eli siis liberaali kristillisyys hylkää ajatuksen ylipäätään Raamatun erehtymättömyydestä, mutta myös ajatuksen siitä, että Jumala olisi ilmoittanut itsensä sanassa. Eli siis me ollaan hyvin kaukana sola scripturasta. Jos tämä jakaa jonkun protestanttisen kirkon, niin johtuuko se nyt sitten sola scripturasta vai nimenomaan siitä, että siitä on luovuttu? Jos nyt ajatellaan, että montako eri, siis toki on totta, että esimerkiksi niin kuin mainitsit kaste-ehtoollinen ja tietyt eettiset kysymykset jakaa protestanttisia kirkkokuntia, mutta lopulta kuinka monta, onko niitä ihan loputon määrä teologisia kysymyksiä? Itse mä näkisin, että ehkä ne päähaarat on luterilaisuus, reformoitu, anglikaanisuus, sitten kastekysymys jakaa, eli baptismi ja sitten helluntalaisuus, jonka myötä tämä karismaattisuus. Niin oikeastaan voisi nyrkkisääntönä, että mä heitän tämmöisen väitteen, että niitä on 5 eri haaraa. Ja sitten onko niitä yhtään sen enempää kuin oli silloin varhaiskirkon ja keskiajan jakautumisen välillä. No sitten vielä se, että katolinen ja ortodoksien kirkko saattaa näyttäytyä institutionaalisesti yhtenäisenä, mutta niiden sisällä on kuitenkin voimakkaita eroja. Eri sääntökunnat vaikka katolisen kirkon sisällä saattaa edustaa hyvin erilaista teologista tulkintaa. No sitten ehkä vielä tosiaan, että katolinen kirkkokin on jakaantunut. Esimerkiksi tämä Vatikaanin toinen kirkolliskokous, josta mä mainitsin 1960-luvulla, niin se tiesi niin suurta reformia katolisessa kirkossa, että osa katolilaisista katsoi, että tämä kirkolliskokous oli todellisuudessa harhaoppinen ja että Paavin istuin on nyt tyhjä. Ja nämä, jotka tälleen ajattelivat, niitä kutsutaan siis sedevakantisteiksi. Se tarkoittaa siis tyhjä istuimellisuutta, tai mikä se nyt olisi sitten. Eli katsoi, että Paavin istuin on tyhjä, että se meni harhaan. Niin käytännössä siis katolinen kirkko jakautui. Toki se on määrällisesti hyvin, hyvin pieni verrattuna sitten siihen, joka tunnusti sen Vatikaani kakkosen. Mutta sitten nekin, jotka tunnusti Vatikaani kakkosen päätökset, niin ne kiistelee sen tulkinnasta. Jos lukee vaikka Emil Antonin kirjan tästä Vatikaanin toisen kirkolliskokouksesta, niin se osoittaa, miten siellä on, se on ollut sitten sen jälkeen vääntöä siitä, että pitäisikö meidän pitäytyä siinä Vatikaanin kakkosen kirjaimessa vai hengessä. Eli siis ajatellaanko me niin, että se mitä se kirkolliskokous sanoo, niin se pitää kirjaimellisesti ottaa. Vai onko niin, että se oli tämmöinen niin kirkon uudistuksen henki ja se oli niin tämmöinen suunta, johon suuntaan kirkon pitää mennä. Ja monethan niin tämmöiset liberaalit ja niin kovin uudistushenkiset katolilaiset niin vetoaa siihen, että tämä ei pidä hirttäytyä siihen kirjaimeen, vaan niin ymmärtää se tämmöisenä kirkon uudistuksen prosessina. Ja sen takia me voidaan niin alkaa tulkitsemaan tätä katolista uskoa liberaalia. Yhden asian vielä varmaan kerkeen tässä ennen kahvia sanoa, on se, että ihan tämmöinen pieni
historiassa oleva yksityiskohta, että keskiajalla oli 39 vuoden ajanjakso, jolloin kirkolla oli yhtä aikaa 2 tai 3 paavia. Eli 1378-1417. Kirkolla oli 2 tai 3 paavia, siis ensiksi oli 2 ja sitten tuli vielä 3. Josta jokainen ekskommunikoi toisensa. Ja sitten käytännössä tämä Eurooppa oli jakautunut 2 leiriin, josta toinen puoli oli toisen paavin takana ja toinen toisen. Siis oli tämä Avignonin ja Rooman paavit. Eli siis ainakin 39 vuoden ajan ollaan oltu siinä tilanteessa, että jokainen eurooppalainen kristitty on kuulunut sellaisen paavin alaisuuden, joka on toisen niin kuin paavin ekskommunikoima. Kumpi paavi näistä sitten oli aito paavi? Et musta, tämä onko 39 vuoden ajanjakso, se on pieni ajanjakso, mutta jos olisit elänyt just silloin, niin tavallaan mistä sä olisit löytänyt sen niin kuin pelastuksen varmuuden? Eli mun mielestä niin kuin tämä jakautuminen ei ole vain protestanttien ongelma, ja sitä on suuresti liioiteltu, mutta semmoisia ajatuksia siihen. Hyvä, kiitoksia. Pidetään tässä kohtaa nyt vartin kahvitauko. Voitte siinä mietiskellä jo sitten kysymyksiä, jotka toisen vastauksen jälkeen sitten pääsette lausumaan ainakin osa niistä. Hyvä, mennään kahvitaukoon. Sitten päivän debatti jatkukoon ja se jatkuu nyt sillä tavalla, että tässä kohtaa Miikka, toinen Miikka siis pitää vastauspuheenvuoron 10 minuuttia ja sitten on meikäläisen juontamaan keskustelua, että mä kaavin siitä päälle yhden kysymyksen itse. Mutta saatte miettiä, että tekin toki sitten lisäisiä kysymyksiä keskusteltavaksi keskustelijoille. Mutta pidemmittä, tai saat näin sieltä sen oven kiinni vielä, kuka on niin hollilla, niin, noin. Niin Miikka pääsee nyt sitten vastauspuheenvuorossaan ääneen, ole hyvä. No niin, kiitos. Mä tiivistäisin sen haasteen, mikä ehkä on, että tietysti Raamattu on erehtymätön, mutta onko opetusvirka myöskin erehtymätön, kun se tulkitsee Raamattua ja sitten esittää kirkon kantana erilaisia asioita sitten Raamatun tulkintana. Eli mihin tämä opetusviran arvovalta perustuu, eli mihin perustuu se ajatus, että Pyhä Henki katsotaan johtavan kirkkoa ja apostolista virkaa myös apostoleiden astuttua taivaaseen, eli kun heitä ei enää ole täällä maan päällä. Nyt Jeesus antoi oman jumalallisen auktoriteetin apostoleille. Jeesus antoi apostoleilleen vallan ajaa ulos pahoja henkiä, parantaa sairaita ja jopa antaa syntejä anteeksi, mikä on asia, mikä kuuluu yksin Jumalalle. Ja lähetyskäskyssä Jeesus antoi oman toimivaltansa apostoleille rakentaa kirkkoa kastamalla ja opettamalla. Ja sitten Pietarille annettiin taivasten valtakunnan avaimet. Ja juutalaisessa kontekstissa tämä tarkoittaisi vähän samaa kuin, että jos kuningas antaa valtikkansa jollekin toiselle vallan ja auktoriteetin merkkinä. Ja Jeesus lupasi, että helluntaina Pyhä Henki tulisi apostolien ylle ja varustaisi heidät apostoliseen tehtävänsä. Ja tätä Pyhä Henkeä koskien Jeesus oli luvannut, kun hän puhui totuuden hengestä tai puolustajasta, näin Raamatussa, että mutta kun hän tulee, totuuden henki johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen. Eli apostolien auktoriteetti perustui siihen, että Kristus itse valitsi heidät, valtuutti heidät, antoi heille Pyhän Hengen ja lähetti heidät. Ja miten tämä auktoriteetti on sitten siirtynyt apostolien ajasta eteenpäin, kun kirkko on jatkanut olemassaoloa, niin apostolit välitti tämän apostolisen viran ja Jeesukselta saamansa auktoriteetin ja tehtävän seuraajilleen. Ja heitä on sitten kutsuttu kirkossa piispoiksi. Ja tämä näkyy jo Uudessa testamentissa. Apostolien teoissa kuvataan, kuinka Juudaksen tilalle apostolin virkaan valittiin Mattias. Ja sitten toisaalla Paavali kirjoittaa, että hän on vihkinyt Timoteuksen samaan virkaan. Ja hän kirjoitti, että tämä virka välitettiin eteenpäin kätten päälle panemisen kautta. Ja hän kirjoitti myös, että siinä annettiin Pyhän Hengen armolahja tämän kätten päälle panemisen kautta.
Eli piispallinen suksessio, eli seuraanto, tarkoittaa sitä, että piispat on saaneet auktoriteetin edeltäjiltään kätten päälle panemisen kautta aina apostoleihin ja Kristukseen asti. Ja nyt sivuhuomio. Tehtävän ja viran ero on siinä, että tehtävä loppuu, kun se on suoritettu, mutta sen sijaan virka on tehtävä, johon valitaan seuraaja, ja se jatkuu. Ja se, että Uudessa testamentissa puhutaan apostolin virasta, niin se pitää itsessään sen ajatuksen, että sen on tarkoitus jatkua. Ja nyt, koska Jeesus lupasi johdattaa apostoleja ja olla heidän kanssaan maailman loppuun asti, niin on luonteva tulkita, että tämä lupaus koskee myös apostolisessa virassa heidän seuraajiaan, koska maailma ei ole vielä loppunut. Eli jos Pyhä Henki johdattaa erityisellä tavalla apostolista virkaa, niin tästä seuraa se, että se ei voi perustavalla tavalla mennä harhaan ainakaan kollektiivisesti, eli koko joukkona. Edelleen voitaisiin kuitenkin kysyä, että miksi tämän Pyhän Hengen johdatuksen ajatellaan liittyvän opilliseen erehtymättömyyteen. Tähän voidaan vastata, että kun Jeesus antoi Pietarille taivasten valtakunnan avaimet, niin hän sanoi, minkä sinä sidot maan päällä, se on oleva sidottu taivaissa, ja minkä sinä päästät maan päällä, se on oleva päästetty taivaissa. Nyt, mitä tarkoitti tämä sitominen ja päästäminen? Mun mielestä paras vastaus on, kun katsotaan, että mitä juutalaiset sen ajan yhteiskunnassa ymmärsi tällä sitomisella ja päästämisellä. Eli tämä liittyy juutalaisessa juridisessa kielessä lain tulkintaan ja sen opettamiseen, ja myös siihen, että ketä niin kun suljettiin yhteisön ulkopuolelle, ketä otettiin sisään. Eli eri koulukuntien rappit sen ajan juutalaisuudessa sitoi jotakin tulkintoja oikeaksi ja päästi jotakin toisia tulkintoja vääriksi. Ja nyt kun Jeesus antoi nämä taivasten valtakunnan avaimet Pietarille ja sanoi, että se mikä on sidottu maan päällä on oleva sidottu taivaissa, niin tässä on Pietarilla, siinä kun hän opettaa, niin tällainen, voisi sanoa, taivaallinen arvovalta. Ja varhaiskirkossa sitten tämä Pyhän Hengen ymmärrettiin johtavan kirkkoa erityisesti piispojen kautta. Lainaus Ignatius Antiokialaaliselta 100-luvulta. Seuratkaa kaikki piispaa, niin kuin Jeesus Kristus seuraa Isää, ja papistoa niin kuin apostoleja. Kunnioittakaa diakoneja Jumalan säätäminä. Älköön kukaan tehkö mitään kirkkoon liittyvää ilman piispaa. Oikeana ehtoollisena pidettäköön se, jonka toimittaa joko piispa, tai se, jolle hän on sen uskonut. Missä piispa ilmestyy, siellä olkoon myös kansanjoukko, niin kuin missä Jeesus Kristus on, siellä on katolinen kirkko. Ilman piispaa ei ole laillista kastaa eikä viettää rakkausateriaa, vaan kaikki, minkä hän hyväksyy, on myös Jumalalle mieluista, jotta kaikki tehtävä olisi turvallista ja pätevää. Eli luottamus kirkon virkaa ja Pyhän Hengen johdatusta kohtaan tulee esille toisessa lainauksessa myös Ireneukselta, joka eli myös 100-luvulla. Ja lainaus, ennen tätä lainausta muuten niin kuin Ireneus luettelee piispoja vihkimysjärjestyksessä Pietarista alkaen. Ja kirjoittaa, tässä järjestyksessä ja tämän suksession kautta apostoleilta periytynyt kirkollinen traditio ja totuuden saarna ovat välittyneet meille, ja tämä on mitä runsain todiste siitä, että on olemassa yksi ja sama elävä usko, joka on säilynyt kirkossa apostoleista alkaen tähän päivään asti ja välittynyt totuudessa. Toisaalla Ireneus kirjoittaa, missä kirkko on, siellä on Jumalan henki, ja missä Jumalan henki on, siellä on kirkko ja kaikkinainen armo, mutta henki on totuus. Eli Pyhän Hengen ymmärrettiin asuvan kirkossa ja johtavan sitä totuudessa. Nyt sitten tästä opetusviran erehtymättömyydestä, eli sitä mun mielestä ei tule tulkita liian mustavalkoisesti tai yksisilmäisesti. Tästä ei seuraa tästä erehtymättömyydestä se, että kaikki kirkolliskokousten päätökset tai kirkon traditiot tai paavien lausumat olisi lopullisesti muotoiltuja ja täysin tarkkoja. Ikään kuin ne kysymykset olisi jo suljettu, eikä niihin olisi jätetty mitään avoimuutta tai mahdollisuutta tarkennuksille. Lisäksi kaikki piispojen ja paavien opetukset eivät ole erehtymättömiä. On myös mielipiteitä tai eri teologisia painotuksia. Myöskään kaikki katolisen kirkon opetus ei ole yhtä sitovaa, jos sitä ei ole ilmastu niin kuin apostolisella arvovallalla kirkon kantana.
Eli katolisen kirkon oppi on hierarkkinen, jossa niin voisi ajatella, että ylimmällä tasolla on lopullisesti muotoilut dogmit. Ja ne on niin kuin ilmaistu sillä auktoriteetilla, että näihin ei tule enää muutoksia. Niitä on loppujen lopuksi aika vähän. Esimerkiksi kolminaisuusoppi tai Jeesuksen kaksiluonto-oppi. Mutta kaikki katolisen kirkon teologia ei ole lopullisesti muotoiltua, ja siihen voi tulla muutoksia tai tarkennuksia. Esimerkiksi katolisen kirkon katekismuskin on tällainen opetus, mitä voidaan niin kuin tarkentaa myöhemmin. Ja sitten on hyvä erottaa kirkon käytännöt, eli esimerkiksi pappeuden selibaattivaatimus, eli katoliset papit läntisessä riituksessa tulee sitoutua naimattomuuteen, eli elää yksin. Eli tämä kysymys ja sitten monet kirkkokurin kysymykset voi myös muuttua, ne on niin kuin käytäntöjä. Eli katolinen kirkko on tämmöinen niin kuin opettaja, opettaa kristittyjä, eli tämä pedagogia vaikuttaa siihen, että miten eri aikakausina eri kulttuureissa on ilmastu tätä katolista uskoa. Ei ole vain ikään kuin yhtä ainoita oikeita tapaa, joka toimisi ihan kaikissa niin kuin kulttuureissa ja kaikkina aikoina, koska ihmiset ja kulttuurit muuttuu. Eli historiallinen protestanttiluus siis painottaa, että Raamattu on ainoa erehtymätön auktoriteetti kirkossa. Ja mun nähdäkseni tämä tarkoittaa sitä, että Pyhän Hengen ei uskota johdattavan kirkon apostolista virkaa niin, että se voisi pysyä oikealla tiellä opetuksessaan. Ja tämän takia tällä apostolisella viralla ei protestanttisuudessa ole itsessään mitään arvovaltaa. Reformaatiossa Luther painotti aluksi sitä, että ei tarvita muuta kuin Raamattu, koska se on selvä kirja ja Pyhä Henki johdattaa sen lukijan suoraan oikeaan ymmärrykseen. Mutta sitten kun reformaatio eteni ja syntyi erilaisia tulkintoja Raamatusta ja myös erilaisia ryhmiä, niin kuin Mattikin tuossa viittasi, niin sitten Luther tuli lähemmäs katolista kirkkoa ja alkoi painottaa, että Raamatun tulkinnassa myös kirkon historiaa tuli huomioida. Eli sellainen opetus täytyy olla oikeaa kristillistä uskoa, jonka kristityt olivat uskoneet aina ja kaikkialla. Muutoin kirkko olisi mennyt harhaan jo alusta asti ja Jeesuksen lupaukset rauvanneet tyhjiin. Mä kommentoin, että mun mielestä tämä periaate, missä huomioidaan historia eli traditio, niin on parempi Raamatun luennassa kuin lukea Raamattua ikään kuin tyhjössä ensimmäisenä ihmisenä maailmassa. Onko paljon aikaa vielä? Kommentoin sitten lyhyesti tähän Augustinus-lainaukseen. Eli yleisesti ottaen, kun me lähdetään tutkimaan jonkun kirkkoisän tai opettajan ajatuksia, niin meidän tulee perehtyä ikään kuin siihen kokonaisteologiaan, kokonaistuotantoon ja vielä sitä taustaa vasten, missä hän kirjoittaa. Muuten on riski, että sekä katoliselta että luterilaisella puolella otetaan jotakin lainauksia ja tehdään niistä päätelmiä, mitkä ei välttämättä ole semmoisia, mitä tämä itse kirjoittaja on tarkoittanut. Augustinukselta voidaan ottaa lainaus, missä siitä huolimatta, että hän tunnusti Raamatun ainutlaatuisuuden, niin hän myös voimakkaasti luotti kirkkoon ja kirkon auktoriteettiin. Hän kirjoitti, en uskoisi evankeliumiin, ellei katolisen kirkon auktoriteetti minua siihen kehoittaisi. Eli vaikka Augustinus kunnioitti korkealle Raamatun tekstien auktoriteetin, niin se ei estänyt häntä niin seuraamasta myös tradition ja kirkon opetusviran auktoriteettia siinä, että miten Raamattua tulisi tulkita. Hyvä, kiitoksia vielä Apoli.